Onpa ihana laiva. Kaunein näkeväni laiva ikinä. Matkalippuja, kiitos. Joo, tuossa on minun. Joo, kiitos. Voit mennä. Oisko matkalippuja? Joo, tuossa on minun. Joo, voit mennä. Kiitos. Ops. Ans, kun minä voitan. Minä näytän mallia. Niin me näytetään mallia. Sven. Jee, me päästään Titanicille. Wow! Hyvä, jee! Wow! Yes. Me päästään Titanicille. Wow! Neitsyt matkaa ajattele. Mä nukun varmaan ylhäällä. Jee! Wow! Nyt te saatte katua. Wow. Stop. Pois siitä pöydältä. Wow, me päästään Titanicille! Wow, kuvittele Sven, me päästään oikeesti Titanicille. Aivan! Wow! Yeah! Oikees! Jos ette päästä Titanicille, se lähtee noin ihan kohta. Noin puolen tunnin päästä. Wow, varo! Sori! Anteeksi! Matkalippuja! Tossa on matkalippuja. Joo, no tulkaa äkkiä laivaan, Titanic lähtee. Äkkiä, Sven, tule. Joo. Huhu, päästiin. Aivan. Pitää varmaan löytää meidän hytti. Teidän hyttinne on sitten muuten se 3. luokka. Selvä. Aivan ihana tämä meidän hyttimme. Minä ainakin tykkään. Mihinköhän voisin laittaa tauluni ja kaikki muut tavarat? Tuolla olikin jo valmiiksi minun laukkuni. Tämä on oikein kaunis paikka. Haluan ensimmäisenä kokeilla tuota sänkyä. Miten pehmeä. Tähän voisin nukahtaa. Rose kultaa, meidän täytyy mennä sinne illalliselle. Siellä on varmaan jo toisiakin. Rose! Nyt heti tänne. Vihaan tuota sinun käyttäytymistäsi. Olemme lomalla. Olemme mennessä muutenkin New Yorkiin. Tiedän sen, mutta silti. Haluatko sinä ehtiä illalliselle ajoissa, Rose kulta? No, en tai joo. Mutta se on sinun päätöksesi. Mennään sitten äkkiä. Lähtee! Jee! Titanic lähtee! Ajatella! Hei! Moikka kaikille! Lähdetään New Yorkiin! Wow! Moi kaikille! Amke mahtuu! Woohoo! Heippa! Me lähdetään New Yorkiin! Jee! Moikka! Heippa! Wow! Me ollaan Titanicilla! Wow! Ajatella! Aivan, mä en olisi koskaan kuvitellut, että me voitetaan. En mäkään. Kato nyt tätä merialuetta. Hei, tuolla on delfiineitä. Niin, hei, näet sä, tuolla on 3. Niin, hei, tuolla tulee 4. Aivan, hei, kato. Eikö se ookin siistei? Joo. Hei, kato. Yksi hyppää. Melkein tulee potkurin. Valkaa, delfiinit. Tämä on taivaallista. Ihanaa viiniä. Ihanaa. Kuules, teidän tyttärenne on kehittynyt aika hienosti ja olethan sinä aika nätti, Rose. No, kiitos. Jaa, tietysti onhan se Rose syntynyt sellaiseksi nätiksi tytöksi. Ajatella, jos se Rose olisi köyhä, eihän siitä olisi mitään hyötyä. Sinä et sitten saisi tulla näin hienon paikkaan. No, onneksi sentään en ole köyhä, kuten jotkut, jotka ovat Titanicilla ja ovat köyhiä, mutta minä en ole köyhä, joten
elän sellaista rikasta elämää. Oikein hyvä, Rose-tyttönen. Oi rakas Rose. Oi rakas Rose, sinä olet niin ihana tänään. Muista sitten olla hieno ja kohtelias muille vieraille. Et saa sitten mitään muuta ajatella kuin vain rahaa. Joo. Rose, tule takaisin! Et sinä voi nyt sinne juosta! Rose! Mitäsköhän huomenna tekis? Mitä nyt? Kaikki hyvin. Minä autan. Pysy kaukana. Älä tule auttamaan minua. Kaukana. Mene pois. Anna minun olla. Autan sinua. Ei. Haluan olla täällä. Haluan mennä tänne. Miksi? Vesihän on jääkylmää. Kuvittele nyt. Ethän sitä voi mennä tuonne. Siellä on jääkylmää. Siellä on jääpalasia. Hyvä on. Minä voin vaikka tulla itse sinne, jos sinä hyppäät, niin minäkin hyppään. Ei, et hyppää muuten. Se olen minä, joka täällä nyt hyppää. Mene pois. Hus, juokse. En. Minä autan sinua. Nouse nyt vain. Luota minuun. Voinko luottaa sinuun? Olen Jack. Olen Rose. No niin. Anna tassusi. Minä autan sinua.